Tuli vielä yksi hankinta tehtyä tähän puntoon, eli nakutusmittari. Tämäkin on yllättäen eBaystä. Jonkun itse tekemä kapistus. Niin mä voin pistää vaikka linkin descriptioniin. Tosiaan tuommoinen tuli hommattua nyt vielä nuitten lisäksi. Ja lisäksihän tuohon tartti tuon nakutusanturin, niin mä sen tuonne olen laittanut kiinni ja käydään nyt kattoo, minne mä sen laitoin. Ja se tosiaan, tai mä oon kuullut, että tässä alkaa nakuttamaan ekana nelossylinteri. Mä oon semmoista kuullut. Niin mä pistin sen tuonne lohkoon tuonne alakertaan. Tuohon nelossylinterin paikalle, kun tässä on 1, 2, 3, 4, niin se on tuolla nyt. Tuo on tuota Denson nakutusanturi. Se oli Opelista peräisin. Semmonen kapistus. Kokeillaan vielä, että toimiiko se. Tai no, mä kokeilin jo, että kyllä se toimii, kun mä tähän ajoin. Perue taas vähän. Kyllä valoja välähti. Pitäis tosiaan saada tuo vaan säädettyä vielä. Mä en tosiaan tiedä, että miten tän pitäisi säätää. Niin. Siihen tarvitsisi varmaan kunnon mittari oikein. Semmosta. No tuommoinen peli kumminkin tuo on. Ja näyttäisi ihan pelittää. Ja siinä on tosiaan säätö tuossa ruuvis, mikä tossa näkyy. Tosiaan tuommoinen tuli tähän vielä, mutta en mä tiedä onko se niin tarpeinen, mutta onpa hommattu. Eipäs tällä kertaa sitten muuta.